Mikä sillä kestää? Niin, ei se ikinä ennen ollut myöhäistä. Nyt se tuli. Tytöt, hypätkää kyytiin. Meillä on vähän kiireitä. Okei, voit sä avata aika oven. Okei. Tulee. Okei. Pitäkää hauskaa. Tuu. Au. Joo, äiti. No. Lippu maksaa 5 euroa ja ranneke 10 euroa. Okei, me otetaan rannekkeet. Oikeesti? No joo, mä maksan, et sä muista. Ai niin. Me lyötiin veto siitä, että se yksi leffa oli huono. Okei. Otetaan 2 ranneketta. Kyllä, antaisitteko rahat? Tossa. Kiitos. No. Au. Nyt voitte mennä tuonne ylös. Okei. Toiko se on? No juu, mä menen eka. Juu, ota! Au! Mihin mennään ekana? En mä tiedä. Muutes tuolla ylhäällä näyttäisi olla kiva kahvila. Mennäänkö vaikka sinne? Mulla ei ole ainakaan nälkä. Tuolla on pompuina. Käykö? Mennäänkö sinne? Okei. Ota! Tuu joo. Näyttää kivalta. Kiva. Mä menen eka. Uiha! Anteeksi, sattuko? Ei. Nyt mä. Ei sattunut. Nyt. Onpa tää kivaa. Oho. Hei Misu! Oh, sä kaadoit. Juu. Ai moi. Tulit säkin tänne? Juu. Kyllä mä päätin. Tossa on sellainen yksi laite. Mä ootan, että mä pääsen siihen. Wow. Näytä. Missä? Missä? Tuuko katsomaan? Au! Tarttuko? Ei. Toi. Ai toi. Niin. Mä katon, milloin se avataan. Te voitte mennä. Joo. Kato. Tuolla on liukumäki. Näyttää kivalta.
Okei. Taas tää ovi on. Kiva. Perri, tuu jo. Kato, ostetaanko karkkia? Mitä makuja? On mustikka ja mansikka ja suklaa ja sitruunaa ja appelsiini ja niin edelleen. Voitaisko ottaa? Joo. Täällä ei ole tiskimyyjää. Oho, se on tuolla. Anteeksi. Ai, anteeksi, etten ollut tuolla kahvilassa. Niin, voi. Ai, tilaisitteko jotain? Kyllä. Voi, no tulkaa sitten. Ensinnäkin, mitä haluaisitte? Me otettais noit karkkei. Joo. Menkää pöytään. Okei. Tulee. Joo. Niin, mitä haluaisitte? Mä sanoin, me otetaan karkki. Tuon. Mitä makuja? Mansikka ja vaikka kaikkia. Okei, tuon niitä ihan pian. Ottakaa siitä ja tuokaa kuppi takaisin, kun olette ottaneet. Kyllä. Näin. Ei voi ottaa kaatamalla. Okei. Mansikkaa. Juu, ja mustikkaa. Tuolla on appelsiini. Tulee. Tää riittää. Ei kun otetaan vielä tuo. Joo. Mä vien kupin. Juu. Näyttää hyvältä. Tää on mun. Mäkin olisin halunnut maistaa, mut sit mustikka on mun. Oh. Mä haluan maistaa vielä jotain. Kyllä mäkin haluun. Tätä. Hyvä. Yksi. Minä otan. Joo. Se lensi kauas. Kaikki syöty. Mennä maksaa. Joo. Niin, se tekisi 3 euroa. Okei. Tässä.
Kiitos. Haluaisitko koittaa tätä peliä? Vetäisimme. Aika. No. Mikä on Egyptin muinaisen timantin nimi? Ja minkä värinen se on? Eikö se ole violetti ja sen nimi on Smaragdu? Katson tuolta vastauslistasta. Ei. Kyllä se on oikein. Jee! Valitse sitten jokin näistä palkinnoista. Toi norsu on ihana. Voinko mä ottaa sen? Kyllä. Oh. Norsu. Nyt mä. Mikä on Rooman muinaisen timantin nimi ja minkä värinen se on? Eikö se ole keltainen ja sen nimi on Tempel? Katsotaan. Oikein. Jee! Mäkin saan. Toi nalle on tosi hieno. Mihin me jätetään nää? Viekää ne sinne, mistä tulitte. Saatte ne sitten siltä kojumyyjältä, kun lähdette. Okei. Nyt minä menen, niin tekin voitte. Joo. Se myyjä on kyllä tosi kiva. Joo, mutta nyt mennään viedä nää. Joo. Sun norsu jäi. Aha. Mä tuon sen. Juu.